No niin, hyvää päivää mun katsojat ja uskojattaret. Tällä kertaa mä ajattelin lukea taas Korania ja tällä kertaa otetaan täältä tämmönen kohta kuin pöydän suura. Täällä on näitä mielenkiintoisia aiheita. Katsotaan mitä tää mies sanoo pöydästä nyt sitten. Uskovaiset, täyttäkää sopimuksenne. Teille ovat sallittuja kaikki muut riistaeläimet, paitsi ne, jotka teiltä erityisesti kielletään. Olkaa vegaaneja, älkää noudattako näitä ohjeita. Mä sanon tän ihan suoraan. Älkää kuitenkaan metsästäkö pyhinvaelluksen aikana. Jumala säätää, mitä tahtoo. Uskovaiset, kunnioittakaa Jumalan pyhiä paikkoja, rauhoitettua kuukautta, uhrilahjoja ja uhrieläimiä ja niitä, jotka kulkevat kohti suojeltua temppeliä tavoitellen Herransa suosiota ja mieltymystä. Kun olette päättäneet pyhinvaelluksen, metsästäkää taas vapaasti. Älköön viha niitä kohtaan, jotka estivät teitä tekemästä pyhinvaellusta suojeltuun moskeijaan. Saako teitä tekemään väärin? Älköön viha niitä kohtaan, jotka estivät teitä tekemästä pyhinvaellusta suojeltuun moskeijaan. Saako teitä tekemään väärin? Auttakaa toisianne hurskauteen ja Jumalan pelkoon. Älkää syntiin ja rikoksiin. Pelätkää Jumalaa, hän on ankara rankaisemaan. Muistetaan tämä asia nyt sitten, että Jumala on ankara rankaisemaan. Ja tämä on hyvin yksinkertaista, että jos sä et halua, että sua rangaistaan, niin sitten kannattaa tehdä niin kuin Jumala tahtoo. Vitun yksinkertaista. tämä on hyvin selkeää ja luultavasti sillä on jotain tekemistä tämän jutun kanssa, että tämä on niin laajalle levinnyt uskonto. Niin luultavasti sillä on jotain tekemistä sen kanssa, että tämä on hyvin selkeätä. Tämä ei ole silleen, että no siis, että jos on tiistai, niin Jumala ei rankaise sua välttämättä ihan hirveästi. Mutta sitten jos on keskiviikko ja sä meet irstaille, niin silloin se rankaisee sua. Se ottaa se ruoska sieltä ja sitten se lyö sua sillä sitten selkää, saatana. Mutta sitten niin jos se on maanantai, niin silloin jos sä teet sen, niin se ei ole niin paha juttu. Tämä on hyvin yksinkertaista. Mutta joo, mennään asiaan. Hän on ankara rankaisemaan. Teiltä on kielletty itsestään kuolleet eläimet, veri, sianliha ja kaikki, mikä on uhrattu muun kuin Jumalan nimeen. Kuristetut, nuitut, putoamalla tai puskeamalla kuolleet eläimet lihajoista, josta villieläimet ovat syöneet, paitsi jos olette sen puhdistaneet, ja eläimet, jotka on teurastettu uhrikiville tai arvottu nuolilla. Tämä on syntiä. Uskottomat ovat tänään menettäneet toivonsa saada teidän uskontonne tuhotuksi. Älkää pelätkö heitä, vaan pelätkää minua. Tänään olen tehnyt teidän uskontonne täydelliseksi. Se on täydellinen. Saattanut armoni täydelliseksi ja valinnut islamin teidän uskonnoksenne, mutta jonka on pakko rikkoa näitä säädöksiä nälän hädässä ja ilman, että hän haluaa tehdä syntiä, tietäköön, että Jumala on anteeksi antava armelias. He kysyvät sinulta, mikä on heille sallittua. Sano, teille ovat sallittuja kaikki hyvät ruuat, kun koulutatte metsästyseläimiä, niin kuin Jumala on teille opettanut, syökää sitä, mitä ne teille pyydystävät, mutta lausukaa saaliinne yli Jumalan nimi. Pelätkää Jumalaa, sillä hän on nopea pitämään tiliä. Tänään on teille on sallittu kaikki hyvät ruuat, niiden ruuat, jotka ovat saaneet kirjan, ovat teille sallittuja. Ja teidän ruokanne ovat heille sallittuja. Teidän on sallittua ottaa vaimoiksenne siveitä. Tämä on vittu hyvä. Tämä on tosi tärkeä pointti. Nyt tulee olla siveitä. Ne ei saa olla mitään vitun irstailijoita, eikä mitään vitun säädyttömiä, vaan niitä tulee olla siveitä. Tämä on hyvin yksinkertaista.
että jos mietit, että kumpi on parempi nainen, se joka on joku vitun irstailija vai se joka on siveä, niin sitten sä valitset sen siveän. Tämä on hyvin yksinkertaista. Että voit sitten arvioida sen siveysprosentin, että onko se 80 vai 60, ja sitten jos joku on 80 ja joku on 60, niin sitten otat sen 80. Hyvin yksinkertaista. Tämä tekee susta menestyneen, mutta joo, uskovaisia ja myös siveitä naisia, niin teidän on sallittua ottaa vaimoiksenne siveitä uskovaisia ja myös siveitä naisia niiden joukosta, joille on annettu kirja ennen teitä. Teidän on sallittua antaa heille heidän palkkansa, mutta olkaa siveitä. Älkää tehkö huorin, älkää irstalko, saatana, älkääkä ottako rakastajattaria. Se on huono juttu, älkää ottako sellaisia vitun irstailijattaria. Joudutte helvettiin, palatte siellä sitten ja sitten kadutte syntejäni, saatana. Joka kieltää uskonsa, sen teot ovat menneet hukkaan ja tuonpuoleisessa hän joutuu perikatoon. Muistetaan tämä perikato, tämä on tärkeä konsepti. Uskovaiset, kun ryhdytte rukoilemaan, peskää kasvonne ja käten kyynärpäihin asti, pyyhkikää päänne sekä jalat nilkkoihin asti, ja jos olette likaisia, puhdistautukaa. Jos olette sairaana tai matkalla, tulette tarpeiltanne tai olette olleet vaimonne kanssa, ettekä löydä vettä, etsikää puhdasta hiekkaa ja pyyhkikää sillä kasvonne ja kätenne. Ei Jumala tahdo aiheuttaa teille vaivaa, vaan hän tahtoo puhdistaa teidät ja tehdä armonsa teille täydelliseksi, jotta te olisitte kiitollisia. Tämä on hyvä, tuli mieleen tuosta buddhalaisuudesta. Buddhalaisuudesta semmoinen, mä en muista, onkohan se Dhammapadassa vai missä se on se kohta, missä sanotaan silleen, että jotenkin silleen, että sellaisen munkin kaapu, joka on likainen, mutta joka on mieleltään puhdas, niin ei niin kuin tee syntiä. Niin tässä on varmaan vähän tämä sama juttu, että sitä on monenlaista sitä, että ajattelet, että mikä on puhdasta ja mikä on liikasta. Hän tahtoo puhdistaa teidät ja tehdä armonsa teille täydelliseksi, jotta te olisitte kiitollisia. Muistelkaa Jumalan teille osoittamaa armoa ja liittoa, jonka hän on tehnyt teidän kanssanne, kun te sanoitte, me kuulemme ja tottelemme. Pelätkää Jumalaa, sillä hän tietää, mitä teillä on mielessänne. Jumala tietää, kun te ajattelette silleen, että tokas mä haluaisin irstailla. Että Jumala näkee, ja sitten Jumalalta, jos menette irstailemaan, niin ei Jumalalta. Mutta joo, niin helvettiin sitten joudutte. Mutta joo, niin uskovaiset, olkaa Jumalan edessä rehellisiä todistajia, älköönkä inho joitain ihmisiä kohtaan, saako teitä olemaan epärehellisiä. Olkaa rehellisiä, se on lähimpänä hurskautta. Pelätkää Jumalaa, sillä hän tietää, mitä te teette. Jumala lupaa niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, että heitä odottaa anteeksianto ja suuri palkka. Tulee niin vitu rikas ja kova panee, et ei vitsi. Mutta ne, jotka kieltävät ja väittävät merkkejämme valheeksi, joutuvat tuleen. No, sitä on vitu yksinkertaista taas, että ne, jotka ei usko, niin pitää muistaa, että ne joutuu helvettiin, ne joutuu tuleen ja silleen. Vitu yksinkertaisesti, joten usko. Uskovaiset, muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa. Kun jotkut halusivat käydä teihin käsiksi, mutta hän esti heidän aikeensa. Pelätkää Jumalaa, uskovaiset, luottakoot Jumalaan. Jumala teki liiton israelilaisten kanssa, ja me nostimme heidän joukostaan 12 johtajaa. Jumala sanoi, minä olen teidän kanssanne, jos te pidätte rukouksenne. Annatte almuja ja uskotte lähettiläisiini. Ja autatte heitä sekä annatte Jumalalle kauniin lainan. Mitä? Minä pyyhin teiltä pois teidän syntinne ja annan teidän käydä sisään puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puuroja. Muistetaan tämä kohta, tämä puutarhoihin, joiden notkelmissa virtaa puuroja. Mutta joka teistä, mä voin sanoa, että tämä on todellista. Mutta joka teistä tämän jälkeen kieltää on eksynyt tasaiselta tieltä.
mutta koska he rikkoivat liittonsa, me kirosimme heidät ja kovetimme heidän sydämensä, niin että he vääntelevät sanoja paikoiltaan. He ovat unohtaneet osan siitä, mistä heitä varoitettiin. Sinä saat nähdä useimpien heistä lakkaamatta pettävän, mutta anna heille anteeksi ja ole heille laupias, sillä Jumala rakastaa hyvän tekijöitä. Me olemme tehneet liiton myös niiden kanssa, jotka sanovat, olemme kristittyjä. He kuitenkin unohtivat osan siitä, mistä heitä varoitettiin ja me yllytimme heitä keskenään vainoon ja vihaan, joka kestää ylösnousemuksen päivään asti. Mutta sitten Jumala kertoo heille, mitä he ovat tehneet. Te, joilla on kirja lähettiläämme, on tullut selvittämään teille suuren osan siitä, mitä te kirjasta olette kätkeneet. Mutta myös pyyhkimään paljon pois. Teille on tullut Jumalalta valo ja selkeä kirja. Tämä on hyvin, hyvin tärkeä juttu. Tämä on selkeä. Jumala johdattaa sillä rauhan tielle ne, jotka tavoittelevat hänen mieltymystään ja vie heidät luvallaan pimeydestä valoon ja johdattaa heidät oikealle tielle. Ne ovat luopuneet uskosta, jotka sanovat, Messias, Marian poika, on Jumala. Sano, kuka voisi vastustaa Jumalaa, jos hän päättäisi tuhota Messiaan, Marian pojan ja hänen äitinsä ja kaikki, joita maan päällään kantaa. Niin. No tää menee nyt hindulaisuuden kanssa aika pahasti ristiin tää viesti tässä tää on vähän dualistisesti sanottu kyllä nyt. No, mutta ei se mitään, mennään eteenpäin. Jumalalle kuuluu taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan valtius. Hän luo mitä tahtoo ja hän on kaikki valtias. Juutalaiset ja kristityt sanovat, me olemme Jumalan lapsia ja hän rakastaa meitä. Sanoo, miksi hän sitten rankaisee teitä teidän synneistänne. Jos te olette sellaisia irstailijoita, niin ei Jumala rakasta irstailijoita. Jumala rakastaa niitä, jotka on siveitä, eikä vittu irstailu sille. Olette vain ihmisiä, jotka hän on luonut. Hän antaa anteeksi kenelle tahtoo ja rankaisee ketä tahtoo. Jumalalle kuuluu taivaan, maan ja kaiken niiden välissä olevan valtius, ja hänen luokseen on kaikkien palattava. Te, joilla on kirja lähettiläämme, on tullut luokseni pitkän lähettiläättömän ajan jälkeen tekemään teille sanomani selväksi, että te voisi sanoa, eihän kukaan tullut tuomaan meille ilosanomaa ja varoitusta. Että sillä. Nyt te olette saaneet ilosanoman ja varoituksen, Jumala on kaikkivaltias. Mooses sanoi kansalleen, kansani, muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa, kun hän asetti keskuuteenne profeettoja ja teki teistä kuninkaita ja antoi teille sellaista, mitä hän ei ole antanut kenellekään muulle. Kansani, käykää pyhään maahan, jonka Jumala on säätänyt teille, älkää kääntykö pois, ette te joutuisi perikatoon. He vastasivat, Mooses, siellähän asuu vahvoja kansoja. Me emme mene sinne ennen kuin he ovat lähteneet pois, mutta jos he lähtevät, me käymme sinne. Silloin kaksi Jumalaa pelkäävää miestä, joille Jumala oli antanut suosionsa, sanoi, käykää heidän luokseen portista, niin voitatte, luottakaa Jumalaan, jos olette uskovia. He sanoivat, Mooses, me emme käy sinne niin kauan kuin he ovat siellä. Menkää sinä ja herrasi ja taistelkaa, mutta me odotamme täällä. Mooses sanoi, Herrani, minulla ei ole valtaa kuin itseeni ja veljeni. Ratkaise meidän ja syntisen kansamme kiista. Jumala vastasi, se maa on teiltä kielletty 40 vuoden ajan ja te saatte harhailla ympäriinsä. Älä menetä toivoasi syntisten ihmisten tähden. Vittuun ne syntiset sitten. Poistat kaverilistalta ne syntiset nyt. Lue heille tarina Aadamin kahdesta pojasta, kun he
uhrasivat, toisen uhri otettiin vastaan, mutta toisen ei. Tämä sanoi, minä tapan sinut, toinen vastasi, Jumala ottaa uhrin vastaan vain hurskaalta. Vaikka ojentaisit kätesi surmataksesi minut, en minä ojentaisi kättäni sinua vastaan tappaakseni sinut. Minä pelkään Jumalaa maailman Herraa. Tahtoisin mieluummin, että sinä saisit kannettavaksesi meidän syntimme ja joutuisit tuleen. Sehän on väärintekijöiden palkka. Toinen veli joutui silti kiusaukseen tappaa veljensä, niin jotain tämä on se kertomus. Hän tappoi hänet ja joutui perikatoon. Jumala lähetti korpin kuopimaan maata näyttääkseen hänelle, kuinka hän voisi kätkeä veljensä ruumiin. Hän huudahti, voi minua, minä en kyennyt tämän korpin tavoin kätkemään veljeni ruumista. Näin hän alkoi katua, tämän takia me säädimme israelilaisille, että jos joku tappaa yhden ihmisen muuten kuin kostoksi tai rangaistukseksi rikoksesta, on kuin hän olisi tappanut kaikki ihmiset, mutta jos joku virvoittaa hänet henkiin, on kuin hän olisi virvoittanut kaikki ihmiset henkiin. Lähettiläämme toivat heille selviä merkkejä, mutta senkin jälkeen monet heistä tekevät maassa pahaa. Ne, jotka taistelevat Jumalaa ja hänen lähettilästään vastaan ja kiirehtivät tekemään pahaa, saavat palkkansa. Heidät surmataan ja naulitaan ristiin ja heidän kätensä ja jalkansa hakataan poikki ristikkäin ja heidät karkotetaan maasta. Eli toisin sanoen, ei kannata taistella Jumalaa ja hänen lähettilästään vastaan, voi käydä huonosti, mutta tosiaan niin, tämä on heidän häpeänsä tässä maailmassa ja tuonpuoleisessa. Heitä odottaa ankara rangaistus. Se rangaistus on todellakin ankara ja se on myös nöyryyttävä ja sitten myös taivaallinen ja mitä kaikkia niitä rangaistuksia tässä nyt on sitten ollut jo, aika monenlaisia. Ja se on täydellinen rangaistus, mutta tosiaan niin tämä on heidän häpeänsä tässä maailmassa ja tuonpuoleisessa, heitä odottaa ankara rangaistus. Paitsi niitä, jotka katovat ennen kuin olette saaneet heidät valtaanne. Tietäkää, että Jumala on anteeksi antava armelias. Uskovaiset, pelätkää Jumalaa, pyrkikää hänen luokseen ja kilvoitelkaa hänen tielleen, jotta menestyisitte. Tärkeä juttu. Pitää menestyä. Jos haluatte menestyä, niin kilvoitelkaa. Vaikka uskottomat tarjoaisivat ylösnousemuksen päivänä lunnaiksi kaiken, mitä maassa on, ja saman verran lisää, heidän tarjoustaan ei hyväksyttäisi. Heitä odottaa tuskallinen rangaistus. He haluaisivat päästä tulesta, mutta eivät he sieltä pääse. Heitä odottaa ikuinen rangaistus. Katkaiskaa varkaan miehen tai naisen kädet rangaistukseksi siitä, mitä hän on tehnyt, ja varoittavaksi esimerkiksi. Jumala on mahtava, viisas, mutta joka katuu väärän tekonsa jälkeen, hyvittää sen, tietäköön, että Jumala on hänelle laupias. Jumala on anteeksi antava armelias. Etkö tiedä, että Jumalalle kuuluu taivaan ja maan valtius? Hän rankaisee ketä tahtoo ja antaa anteeksi kenelle tahtoo. Jumala on kaikki valtias. Lähettiläs, älkööt sinua, surettako ne, jotka kiirehtivät epäuskoon ja jotka suullaan sanovat, me uskomme, vaikka heidän sydämensä ei usko. Ja juutalaiset, jotka kuuntelevat mielellään valheita ja jotka kuuntelevat muita ihmisiä, mutta eivät tule sinun luoksesi. He vääntelevät sanoja paikoiltaan ja sanovat, jos teille on tullut tämä, ottakaa se vastaan, mutta jos ei ole tullut teille, olkaa varuillanne. Okay. Jos Jumala haluaa koetella jotakuta, et sinä voi auttaa häntä Jumalaa vastaan. Jumala ei ole halunnut puhdistaa heidän sydäntään tässä maailmassa. He saavat osakseen häpeän ja tuonpuoleisessa heitä odottaa ankara rangaistus. He kuuntelevat valheita ja nauttivat vääryydellä hankkimastaan omaisuudesta. Jos he tulevat luoksesi, tuomitse heidän kiistansa ja käänny heistä pois.
Jos käännät heistä pois, eivät he voi vahingoittaa sinua, mutta jos tuomitse heidän välillään oikeudenmukaisesti, Jumala rakastaa oikeudenmukaisuutta. Kuinka he ottaisivat sinut tuomarikseen, vaikka heillä on toora, jossa on Jumalan tuomio, ja vaikka he kääntyvät pois sen saatuaan? Eivät he ole uskovia. Me olemme lähettäneet tooran, jossa on johdatus ja valo, ja jonka mukaan Jumalalle alistuneet profeetat ovat tuominneet juutalaisia. Samoin ovat tehneet rabbiinit ja oppineet sen mukaan, mitä ovat pitäneet muistissaan. He todistavat Jumalan kirjan todeksi, älkää pelätkö ihmisiä vaan minua, älkää hylätkö merkkejäni vähäisestä hinnasta. Ne, jotka eivät tuomitse sen mukaan, mitä Jumala on lähettänyt, ovat uskottomia. Me olemme säätäneet heille toorassa henki hengestä, silmä silmästä, nenä nenästä, korva korvasta, hammas hampaista ja haavoista niiden vastine. Tämä on korvaus vammoista, mutta jos joku antaa anteeksi, hän korvaa sillä omia syntejään. Joka ei tuomitse sen mukaan, mitä Jumala on lähettänyt, tekee väärin. Heidän jälkeensä me lähetimme Jeesuksen Marian pojan todistamaan oikeaksi tooran, joka oli ennen häntä. Hänelle me annoimme evankeliumin, jossa on johdatus ja valoja, joka todistaa oikeaksi tooran, joka oli ennen sitä. Me annoimme sen johdatukseksi ja varoitukseksi hurskaille. Evankeliumin uskovat tuomitkoot sen mukaan, mitä Jumala on heille lähettänyt. Joka ei tuomitse sen mukaan, mitä Jumala on heille lähettänyt, on syntinen. Sinulle olemme, sinulle olemme tosiaan lähettäneet kirjan todistamaan oikeaksi sen, mitä kirjasta oli aikaisemmin annettu, ja valvomaan sitä. Tuomitse heidän riitansa sen mukaan, mitä Jumala on lähettänyt, äläkä seuraa heidän halujaan ja jätä totuutta, joka on sinulle tullut. Jokaiselle teistä me olemme antaneet oman lain ja oman tien. Jos Jumala tahtoisi, hän voisi tehdä teistä yhden kansakunnan, mutta hän antaa teidän kuulua eri uskontoihin koetellakseen teitä sen suhteen, mitä hän on teille antanut. Kilvoitelkaa siis hyvissä töissä. Jumalan luokse teidän kaikkien on palattava. Mitähän nämä hyvät työt on sitten tämän mukaan, kun ne oli ton yhden krisnatietoisuusyhteisön mukaan hyvät työt oli ainoastaan niitä, jotka edistää ihmisten pääsemistä niin kuin jumalatietoisuuteen, mutta kun tässä periaatteessa sanotaan sitä, että ihmiset ei ole jumalia, niin periaatteessa mitä ne sitten hyvät työt on niin kuin tämän mukaan. Tämä oli vähän maallisempi mies. Äläkä seuraa heidän halujaan ja jätä totuutta, joka on sinulle tullut. Jokaiselle teistä me olemme antaneet oman lain ja oman tien. Jos Jumala tahtoisi, hän voisi tehdä teistä yhden kansakunnan, mutta hän antaa teidän kuulua eri uskontoihin koetellakseen teitä sen suhteen, mitä hän on teille antanut. Kilvoitelkaa siis hyvissä töissä, Jumalan luokse teidän kaikkien on palattava. Ja hän kertoo teille sen, mistä te kiistelette. Tuomitse heidän kiistonsa sen mukaan, mitä Jumala on lähettänyt. Äläkä seuraa heidän halujaan, vaan varo, etteivät he saa sinua viekoitelluksi pois osasta sitä, minkä Jumala on sinulle lähettänyt. Jos he kääntyvät pois, tiedä, että Jumala haluaa saada heidät rangaistaviksi jonkin heidän syntinsä takia. Monet ihmiset ovat syntisiä, pakanuuden ajan tuomiotako he haluavat. Mutta kuka olisi Jumalaa parempi tuomari uskossaan varmoille ihmisille? Uskovaiset, älkää ottako juutalaisia ja kristittyjä ystäviksenne. He ovat toistensa ystäviä. No tää nyt ei ole mulle ongelma, kun mulla ei ole mitään ystäviä. Mä oon kaikkeen vihollinen. Ja silleen. Että silleen, se on paras tie. Mä suosittelen sitä, ole kaikkien vihollinen.
kaikki ovat vihollisia. Se on yksinkertaista. Se on yksinkertaista. Ei tarvitse luottaa kenenkään. Mutta joo, niin he ovat toistensa ystäviä. Joka teistä ottaa heitä ystävikseen kuuluu heihin. Jumala ei johdata väärin tekijöitä. Niiden, joiden sydäntä kalvaa tauti, näet kiirehtivän sanomaan. Me pelkäämme onnettomuuden kohtaavan meitä. Voihan olla, että Jumala antaa voiton ja ratkaisun luotaan, ja he joutuvat katumaan sitä, mitä he mielessään miettivät. Silloin uskovat sanovat, nämäkö ne vannoivat ankarin valoon Jumalan kautta olevansa teidän kanssanne. Heidän tekonsa ovat menneet hukkaan, ja he ovat joutuneet perikatoon. Uskovaiset, joka teistä luopuu uskostaan, tietäköön, että Jumala tuo hänen tilalleen ihmisiä, jotka rakastavat häntä ja joita hän rakastaa, jotka ovat nöyriä uskovia kohtaan, mutta ylpeitä uskottomia kohtaan. Jotka kilvoittelevat Jumalan tiellä, eivätkä pelkää ihmisten moitteita. Tämä on Jumalan armo, jonka hän antaa kenelle tahtoo. Jumala on mahtava tietävä. Teidän ystävienne ovat Jumala, hänen lähettiläänsä ja ne, jotka uskovat, suorittavat rukouksensa, antavat almuja ja kumartavat. Joka ottaa ystäväkseen Jumalan, hänen lähettiläänsä ja uskovaiset, tietäköön, että Jumalan puoli jää voitolle. Uskovaiset, älkää ottako ystäviksenne niitä aikaisemmin kirjan saaneita ja uskottomia, jotka pilkkasivat uskontoanne ja nauroivat sille. Pelätkää Jumalaa, jos olette uskovia. Kun te kutsuitte mä voisin tässä sanoa, että älkää ottako ystäviksenne ketään. Se on se tie, että seuratkaa mieluummin vaikka mua sitten. Mutta joo, kun te kutsuitte rukoukseen, he pilkkasivat ja nauroivat. Näin he tekivät, koska he eivät ymmärrä. Sano te, joilla on kirja, kostatteko te meille muuta kuin sen, että me uskomme Jumalaan ja siihen, mitä meille on lähetetty ja mitä on aikaisemmin lähetetty? Kostatteko te meille vain sen, että useimmat teistä ovat syntisiä? Sano, kerronko minä teille, kuka saa pahimman palkan Jumalan luona? Ne, jotka Jumala kiroaa ja joihin hän vihastuu, he tehden heistä apinoita, sikoja ja epäjumalan palvelijoita. He ovat huonoimmassa asemassa ja kauimmassa eksyneet tasaiselta tieltä. Tullessaan luoksenne he sanovat, me uskomme. Todellisuudessa he tulevat uskottomina ja lähtevät uskottomina. Jumala tietää parhaiten, mitä he miettivät. Näet monien heistä kiirehtivän tekemään syntiä, rikkomaan ja nauttimaan vääryydellä hankkimastaan omaisuudesta. Heidän tekonsa ovat pahoja. Miksi rabbiinit ja oppineet eivät kiellä heitä puhumasta syntisesti ja nauttimasta vääryydellä hankkimastaan omaisuudesta? Heidän toimensa ovat pahoja. Huutomerkki. Juutalaiset sanovat, Jumalan kädet on sidottu, heidän kätensä sidottakoon ja heidät kirottakoon sanojensa takia. Ei, hänen kätensä ovat auki levitetyt, hän jakaa omaisuutta ja kenelle tahtoo. Se, mitä olet Herraltasi saanut, lisää monien väärämielisyyttä ja epäuskoa. Me olemme asettaneet heidän välilleen vihan ja inhon aina ylösnousemuksen päivään asti. Aina kun he sytyttävät sodan tulen, Jumala sammuttaa sen. He kiirehtivät aiheuttamaan pahaa, mutta Jumala ei rakasta pahan tekijöitä. Jos kirjan ihmiset uskoisivat ja olisivat hurskaita, pyyhkisimme heiltä pois heidän pahat tekonsa ja veisimme heidät autuuden tarhoihin. Jos he noudattaisivat Tooraa, evankeliumia ja sitä, minkä ovat saaneet Herraltaan, he saisivat poimia hedelmiä päänsä päältä ja jalkojensa juuresta. Toiset heistä ovat kohtuullisia ja monien teot ovat pahoja. Lähettiläs, julista sitä sanomaa, jonka olet Herraltasi saanut, jos et tee näin, et ole vienyt hänen viestiään. Jumala suojelee sinua ihmisiltä, eikä hän johdata uskottomia. Te, joilla on kirja, teidän uskonne ei perustu mihinkään ennen kuin noudatatte Tooraa, evankeliumia ja sitä, minkä olette saaneet Herraltanne. Se, mitä olet Herraltasi saanut, lisää monien väärämielisyyttä ja epäuskoa, mutta älä menetä
toivoasi uskottomien takia, niiden uskovaisten ja juutalaisten saabilaisten ja kristitty ja kristittyjen, jotka uskovat Jumalaan viimeiseen päivään ja tekevät hyviä töitä, ei tarvitse pelätä, eivätkä he tule onnettomiksi. Me olemme tehneet liiton israelilaisten kanssa ja lähettäneet heidän luokseen lähettiläitä, mutta kun lähettiläät toivat heille jotakin, mistä he eivät pitäneet, he kielsivät toiset ja toiset tappoivat. He luulivat, ettei heitä koeteltaisi, mutta he olivat sokeita ja kuuroja. Sitten Jumala armahti heitä, mutta monet heistä pysyivät sokeina ja kuuroina. Jumala näkee, mitä he tekevät. Ne eivät ole uskovia, jotka sanovat, Messias, Marian poika, on Jumala. Messiashan itse sanoi, israelilaiset, palvokaa Jumalaa teidän Herraanne ja minun Herraani siltä, joka asettaa Jumalalle vertaisia, Jumala on kieltänyt paratiisin ja hän saa sijansa tulesta. Väärintekijöillä ei ole auttajaa, ne eivät ole uskovia, jotka sanovat, Jumala on yksi kolmesta, on vain yksi Jumala. Elleivät uskottomat herkeä puhumasta tällaisia, tuskallinen rangaistus kohtaa heitä. Että rangaistus on jälleen kerran vitun tuskallinen. Miksi he eivät käänny katuvina Jumalan puoleen ja pyydä häneltä anteeksi? Onhan Jumala anteeksi antava armelias. Messias, Marian poika, oli vain lähettiläs, jota ennenkin oli tullut lähettiläitä. Hänen äitinsä oli hurskas ja he molemmat söivät ruokaa. No, varmaan. Katso, kuinka me teemme heille merkkimme selviksi. Ja katso, kuinka nurinkurisia he ovat. Sano, palvotteko te Jumalan lisäksi sellaisia, jotka eivät voi haitata, eivätkä hyödyttää teitä? Jumala on kuuleva, tietävä. Sano, kirjan ihmiset, älkää valehdelko, älkää menkö liian pitkälle väitteissänne, älkää seuratko niiden haluja, jotka ovat aiemmin kulkeneet harhaan, eksyttäneet monia ja kääntyneet tasaiselta tieltä. David ja Jeesus, Marian poika, ovat kironneet ne israelilaiset, jotka eivät usko, koska he eivät tottele, vaan rikkovat. He eivät lakkaa tekemästä kiellettyjä asioita, heidän tekonsa ovat pahoja. Näet monien heistä ottavan uskottomia ystävikseen, heidän sielunsa ovat heitä pahaan johdattaneet. Jumala vihastuu heihin ja he jäävät tuleen ikuisiksi ajoiksi. Eli älkää ottako niitä vitu vääräuskoisia ystäviksenne, mutta mä tosiaan toistan tämän uudestaan. Älkää ottako ketään ystäväksenne, että se on se paras tapa toimia. Jos he olisivat uskoneet Jumalaan profeettaan ja siihen, mitä heille on lähetetty, he eivät olisi ottaneet uskottomia ystävikseen, mutta monet heistä ovat syntisiä. Olet huomaava, että eniten vihaavat uskovia juutalaiset ja monijumalaiset, ja olet myös huomaava, että eniten rakastavat uskovia ne, jotka sanovat itseään kristityiksi. Näin on siksi, että heidän joukossaan on pappeja ja munkkeja ja että kristityt eivät ole ylpeitä. Kun he kuuntelevat sitä, mitä lähettiläälle on lähetetty, näet kyynelten nousevan heidän silmiinsä, koska he tunnistavat totuuden. He sanovat, Herramme, me uskomme, kirjoita meidät todistajien joukkoon. Miksi emme uskoisi Jumalaan ja totuuteen, joka on meille tullut? Haluammehan me Herramme päästävän meidät paratiisiin hurskaiden joukkoon. Jumala palkitsee heidät heidän sanojensa tähden puutarhoilla, joiden notkelmissa virtaa puroja, ja joissa he saavat asua ikuisesti. Sille. Tämä on hyväntekijöiden palkka, mutta ne, jotka eivät usko, vaan kieltävät merkkimme, joutuvat tuleen. Uskovaiset, älkää julistako kielletyksi niitä hyviä ruokia, jotka on Jumala teille sallinut. Älkää rikkoko hänen käskyjään, sillä Jumala ei rakasta rikkojia. Syökää sitä, minkä Jumala on antanut teille hyväksi ja sallituksi ravinnoksi ja pelätkää Jumalaa. Olkaa vegaani ja älkää uskoko tähän tekstiin.
johon te uskotte. Ei Jumala rankaise teitä turhasta puheesta valassanne, vaan hän rankaisee teitä sen perusteella, mitä olette vannoneet, jos rikotte valanne. Rikotun valan sovituksena on 10 köyhän ruokkiminen ruoalla, jota annatte perheellennekin, tai heidän vaatettamisensa tai orjan vapauttamisen, jolla ei ole tähän varaa, paastotkoon 3 päivää. Näin teidän tulee sovittaa, jos olette vannoneet ja joudutte rikkomaan valanne. Pitäkää valanne, näin Jumala tekee teille selviksi merkkinsä, jotta te olisitte kiitollisia. Uskovaiset, viini, maissirpeli, uhrikivet ja arpanuolet ovat inhotus ja saatanan työtä. Joo, se on tuosta alkoholista nyt sanottava, että älkää juoko alkoholia, alkoholi tekee tästä vitun typeriä. Että silleen, ja joudutte helvettiin, jos te juotte sitä, että silleen, että palkaa tulessa, mutta joo. Niin saatana haluaa kylvää teidän keskellenne vihaa ja epäsopua viinillä ja maisirpelillä, mä en tiedä mikä toi. Ja estää teitä muistamasta Jumalaa ja rukoilemasta. Herkeättekö te jo? Totelkaa Jumalaa, totelkaa lähettilästäni ja olkaa varuillanne. Jos käännytte pois, tietäkää, että lähettiläämme tehtävänä on vain julistaa selkeästi. Niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, ei lasketa synniksi sitä, mitä he syövät, jos he ovat hurskaita. Ja uskovat tekevät hyviä töitä, vieläkin ovat hurskaita ja uskovat ja vieläkin ovat hurskaita ja tekevät hyvää. Jumala rakastaa hyväntekijöitä. Uskovaiset, Jumala koettelee teitä sillä riistalla, jonka te saatte pyydystetyksi käsin ja keihällänne, jotta hän tietäisi, kuka pelkää häntä salassa. Sitä, joka rikkoo tämän jälkeen, odottaa tuskallinen rangaistus. Uskovaiset, älkää metsästäkö pyhinvaelluksena ollessanne, jos joku teistä kuitenkin harkiten metsästää, maksakoon sovituksena saman verran karjaa kuin mitä sai saalistaa. 2 oikeanmielistä miestä teidän joukostanne määrätköön, paljonko hänen tulee lähettää uhrieläimiä kaabaan. Tai sitten hänen tulee sovituksena ruokkia köyhiä tai paastota vastaava aika, jotta hän saisi maistaa tekonsa kurjuutta. Jumala antaa anteeksi sen, mitä on jo tapahtunut, mutta sille, joka toistaa teokkoonsa, Jumala kostaa. Jumala on mahtava, kostava, saatana. Teille on pyhinvaelluksen aikana sallittua syödä merestä saatua saalista ruokana teille ja matkaaville, mutta metsästäminen on teiltä kiellettyä niin kauan kuin olette pyhinvaelluksella. Pelätkää Jumalaa, jonka luokse teidät vielä kootaan. Jumala on asettanut kaaban pyhän temppelin pysyväksi säädökseksi ihmisille ja samoin rauhoitetun kuukauden uhrilahjat ja eläimet, jotta te ymmärtäisitte, että Jumala tietää kaiken, mikä on taivaassa ja maassa ja että hän on kaikki tietävä. Tietäkää, että Jumala on ankara rankaisemaan. Tämä on, pitää muistaa, se on vitun kova, se on vitun ankara rankaisemaan ja tämä on toista tässä tähän mennessä, kun mä oon lukenut näitä nyt tänne YouTubeen ehkä sillä ehkä joku 3 tuntia, niin tää on toistettu aika vitun moneen kertaan, että tää on ankara rankaisemaan. Että toivottavasti sä muistatte sen, että se on ankara rankaisemaan, koska ilmeisesti tää mies on ajatellut silleen, että no ne ihmiset on vaan niin yksinkertaisen vitun typeriä, että niille pitää toistaa se asia ihan vitun monesti, niin kyllä ne sitten oppii. Niin kuin sille, että spirulina tekee susta menestyneen, niin se pitää vaan toistaa. Ei lähettilään asiana ole, mutta hän on myös anteeksi antava armelias. Ei lähettilään asiana ole kuin julistaa, Jumala tietää mitä te tuotte julki ja mitä salaatte. Sano, huono ja hyvä eivät ole samanveroisia, vaikka sinua miellyttäisikin huonon paljous. Pelätkää Jumalaa te ymmärtäväiset, jotta menestyisitte. Uskovaiset, älkää kysykö asioista, jotka loukkaisivat teitä, jotta ne tulisivat ilmi. Jos kysytte niistä, kun Korania lähetetään, ne tuodaan teille ilmi. Jumala antaa tämän kuitenkin anteeksi. Hän on anteeksi antava laupias.
Niistä ovat kysyneet myös muut ihmiset ennen teitä, mutta sitten he eivät uskoneetkaan niihin. Ei Jumala ole säätänyt Bahiraa, Saibaa ja Vasilaa eikä Hamita, vaan uskottomat ovat vain sepittäneet Jumalasta valheita. Useimmat heistä ovat tietämättömiä. Heille sanotaan, tulkaa sen luo, mitä Jumala on lähettänyt, tulkaa lähettilään luo. He vastaavat, meille riittää se, mitä olemme nähneet isiemme noudattavan, mutta entä jos heidän isänsä eivät tienneet mitään, eivätkä kulkeneet oikealla tiellä? No mun isä ei ainakaan tiennyt mitään. Typerys. Mutta tosiaan, niin uskovaiset, te olette vastuussa vain itsestänne, jos te kuljette oikealla tiellä, eivät ne, jotka ovat eksyksissä, voi teitä vahingoittaa. Jumalan luokse teidän kaikkien on palattava ja hän kertoo teille, mitä te teitte. Uskovaiset, kun joku teistä on kuolemaisillaan ja tekee jälkisäädöksensä, riittää kaksi rehellistä miestä teidän joukostanne todistajiksi, tai kaksi muuta miestä, jos olette matkalla kuoleman korjatessa teidät, pyytäkää heidät jäämään rukousten jälkeen, jos epäilette heitä, vannokoot he Jumalan nimeen. Me emme todista väärin edes sukulaisemme takia, emmekä kätke Jumalan edessä annettua todistusta, sillä silloin olisimme syntisiä. Jos he osoittavat epärehellisiksi, heidän tilalleen astukoon kaksi sellaista miestä, joita vastaan edelliset ovat rikkoneet. Ja he vannokoot Jumalan nimeen. Me todistamme rehellisemmin kuin he. Me emme riko, sillä silloin olisimme pahantekijöitä. Tämä takaa parhaiten sen, että he esittävät todistuksensa oikein ja pelkäävät väärän valan tulevan torjutuksi toisella vallalla. Pelätkää Jumalaa ja kuulkaa, Jumala ei johdata syntisiä. Kun Jumala kokoaa lähettiläät, hän kysyy heiltä, kuinka teille vastattiin. He sanovat, me emme tiedä, sinä tunnet salaisuudet. Jumala sanoi, Jeesus, Marian poika, muista armoani, jota osoitin sinulle ja äidillesi, kun autoin sinua pyhällä hengellä niin, että saatoit puhua kaikille puhua ihmisille kehdosta ja vielä aikuisenakin. Minä opetin sinulle kirjan, viisauden, tooran ja evankeliumin. Sinä loit savesta linnun hahmon minun luvallani ja puhalsit siihen ja se muuttui linnuksi luvallani. Sinä paransit sokean ja spitaalisen luvallani ja herätit kuolleet luvallani. Minä suojelin sinua israelilaisilta sinun esittäessäsi heille selkeitä merkkejä ja uskottomien sanoessa, tämä on selvää taikuutta. Minä annoin opetuslapsille ilmestyksen, uskokaa minuun ja lähettilääseen. He vastasivat, me uskomme todista, että me alistumme sinulle. Opetuslapset sanoivat, Jeesus ja Marian poika, kykeneekö Herrasi lähettämään taivaasta meille pöydän? Mitä? Hän vastasi, pelätkää Jumalaa, jos olette uskovia. He sanoivat, me haluamme syödä siltä, jotta mielemme rauhoittuisi ja me tietäisimme, että olet puhunut meille totta ja todistaisimme sen. Jeesus, Marian poika, sanoi, Jumalani Herramme, lähetä meille taivaasta pöytä merkiksi sinulta, jotta niin ensimmäinen kuin viimeinenkin meistä juhlisi sen muistoksi. Anna meille meidän ruokamme, sillä sinä olet paras ruokkija. Ja silleen. Jumala vastasi, minä lähetän teille sen teille, mutta sitä teistä, joka tämän jälkeen kieltää, minä rankaisen ankarammin kuin ketään ihmistä. Jumala antaa pöydän suhteen tosi niin kuin, tosi Jumalan pöydän suhteen tosi vakava mielinen. Jumala sanoi, Jeesus, Marian poika, sinäkö sanoit ihmisille, ottakaa minut ja äitini jumaliksi yhden Jumalan asemasta. Jeesus vastaa, ylistys sinulle, en minä voisi sanoa sellaista, mihin minulla ei ole oikeutta. Jos olisin sanonut, niin sinä tietäisit sen, sillä sinä tiedät, mitä minun mielessäni on, mutta minä en tiedä, mitä sinun mielessäsi on. Sinä tunnet salaisuudet, olen sanonut heille vain sen, mihin sinä olet minut käskenyt. Palvokaa Jumalaa minun Herrani ja teidän Herranne niin kauan kuin olin heidän keskuudessaan, olin heidän todistajansa ja kun sinä otit minut luoksesi,
Sinä jäit heidän vartijakseen, sinä näet kaiken. Sinä voit rangaista heitä, ovathan he sinun palvelijoitasi, ja jos annat heille anteeksi, olet silti mahtava viisas. Jumala sanoo, tämä on päivä, jona vilpittömiä hyödyttää heidän vilpittömyytensä. Heille kuuluvat puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja ja joissa he saavat asua ikuisesti. Jumala on mieltynyt heihin ja hei Jumalaan, tämä on suurin voitto. Jumalalle kuuluu taivaan, maan ja kaiken niissä olevan valtius. Hän on kaikkivaltias. No okei, sellainen oli pöydän suura ja siihenkin meni 45 minuuttia, että silleen. Ja loppujen lopuksi, mitä tässä sanottiin, niin no en mä tiedä, no se mistä mä tykkään, mun mielestä noi ruokaohjeet oli ihan persettä, ruvetkaa vegaaneiksi. Noista ystävistä pitää sanoa sen verran, että älkää hankkiko ystäviä ollenkaan. Ja sit, mut se, siitä mä oon ihan samaa mieltä, että naisten tulee olla siveitä. Ja sille. Mutta tosiaan niin että ei mitään vitu irstailijoita. Niin tälleen. No aika selkeätä hommaa silleen, mutta tää ei ollut mun mielestä mikä erityisen hyvä kohta tästä kirjasta. Täällä on paljon mielenkiintoisempia, mistä on niinku päässyt vauhtiin niinku tässä kirjoittamisessaan, että tää oli vähän tämmöstä paasausta. Mutta tosiaan, että kiitos, että katsoitte.